Nyt tulee sitä kauan odotettua tankkausvideoa, kun jengi on toivonut. Mitä täältä löytyy? Kanan siipiä. Sitten täältä löytyy Possun Kassler pihviä. Vähän tuommoista Jogo Jogo. Sitten Rode Badugoita varit. Sitten suklaamuffini, Givlari, Oreo, tollasi tortilla rollsei, sitten vähän suklaa kalakeksei, konflekseja, sitten niitten kanssa tietenkin Hillo, tai tämä on omenasosetta, sitten maanpähkinävoita, sitten vähän riisikakkuja, sitten protskujätski, sitten noitten lihoja ja noitten kanssa niinku ranskalaisia. En mä tiedä paljon tästä tulee kaloreita, enkä jaksa vittu laskea, ihan sama mulle. Laskikaa itses, saatana. Niin, ensimmäinen ateria, niin unohdin mainostaa näitä sämpylöitä. Siellä on kalkkunaa, juustoa, suolakurkkua, sitten vähän coleslaw salaattikastiketta ja margariinia ja niin edelleen. Sitten mulla tällainen juoma. Tästä on eilen vahingossa, ei kuulunut ruokavalio on mikään sokerillinen juoma, kun sokerit on normaalisti, niin ajattelin nyt lotkaista tämän, niin eilen juin 100 mg, tästä täällä 400 täällä. Että tästä tulee sellainen, mitä 260 kaloria, näistä varmaan tulee joku 360, noin ehkä. Eli siinä on kusta 20 ja mitä tästä nyt tulee. Kyllä tässä on varmaan joku reilu tonni kaloreita. Yeah boy! Tuolla on vähän ominaisosetta ja sitten tuolla puoli pussia maissikonflekseja, lastuja ja ominaisosetta on 360 grammaa ja sitten siellä on maitoa sellainen 500 milliä, puoli litraa. Joo, lähdetään syömään. Yeah boy! Lauluskirjoitusväline. Sitten vedetään näitä kolme. Mitäköhän tässä on yhdessä kaloreita? Mitäköhän tässä on? En tiedä, tosta varmaan joku 150 grammaa tulee noita. Olisikohan siinä kaloreita? Ja on ollut 500, 400. No aika kumminkin petti sykkua. Mä pähkinään. Sitten jätskit. Yhdestä siitä paketista tulee joku, mitä siitä tulee, 540 kaloria, niin tässä on joku 300 suurin piirtein. Vittu, jotain saatanan nöyhtää tullut tuonne partaan. Mitä tää on? Tuo on karvatuppoja. Saatana, käydä muualla joulupukit persettä. Vähän vielä näitä. Sitten vois mennä päikkäreille. Holy shit. Nyt on niinku sellainen maisema, mikä on ollut mun meditatiivisessa matkassa. Tän näköinen oli meikäläisen meditatiivisessa matkassa. Ranska 1759. Etelä-Ranska. Jebo. No niin, siinä on nyt riisikakkuja.
pähkinävuoilla ja raijuustolla ja sitten kongi tuohon noin. Tuossa nyt on kaloreita semmonen, mitä tästä nyt tulee. Varmaan Baltiaralla on säätöfäkääp yli tonttu. Hoho, joutuu kyllä jättää jotain tuosta juomimiestä pois, koska tuolla on noissa siivissä, niin niistä tulee ihan liikaa rasvaa. Nyt pitäisi yrittää vaan tankkaa hiilariin. Se oli virheosto. Mulla on Kassler-pihveä, niin niistä tulee proteiini aika paljon, niissä on nyt hirveet määriä rasvoa. Joo, mä vedän ne. Koivet nyt jää syömättä. Menee parempiin suihin. Sitten mulla oli noita tortilla sipsejä. Täytyy katsoa niistä vähän rasvaa. Mut ei oo virheen tos vähän, kun mä söin maapähkinävoita. 100 grammaa sitä, mutta ei se nyt varmaan tässä maata kaada. Joo. Pitää nyt tarkkaan miettiä. Mä kiva, kun mä otin noita ranskalaisia, niistä tulee rasvaa, mutta mä veikkaan, että mä kyllä vedän yhden paketin niitä. Mä nyt jaksa silleen nihistellä. Sitten mä otan tosta sämpylästä vähän hiilareita lisää. Mulla on riisikakkuja ja mun kornflexejä. Mä vedän niitä. Mä otan vedän nyt näet vähän tässä välissä. Voisi tässä vähän avaa. Raspberry vanilja. On kyllä hyviä. Maistuu ihan raspberry vaniljalle. Nyt mä menen paistaa pihvi. Nonni, siinä on meikäläisen pihvisetti. Kurkkuu, punasipuli, salatti, tomaatti. Sitten siellä on serri, kola, tuommoista Kassler-pihvi. On 3 pihviä siellä. Jaan tuosta paketista vähän pois pihveä, ettei tuu vedettyä liikaa. 360 grammaa ja vähän salaattikastiketta ja tuolla on kyykägolää. Jees, nyt mä katson Madame Web. Täytyy sanoa, että toi Madame Web-leffa on kyllä ollut vähän erilaisempi kuin perus Spider-Manit. Poikkeaa aika paljon. Mut joo. Nyt mä alan syömään. Yeah boy. Laitetaan vähän Oreo-ääntä kootiin. Jeboon. Vittu, mä maistin ihan hammas tähän olla. Sitten tos vähän kaurikseen. Hemolauta kun iho reagoi, niin viito voimakkaasti kaikkeen. Syödä nää paitit. Paitin patukat ja ton banaani. Se setti, mistä mä teille aikaisemmin otin kuvan siitä setistä. Että siis siellä alussa, se kuinka paljon mä syön, niin mä oon nyt sit laskenut kaikki, mitä mä oon syönyt aamullakin. Et mä tuun pammaan sit tähän videon loppuun selittää mun aamupalat ja sitten mä kerron teille sen kokonaiskalorimäärän, hiilarit, kaikki. Mä en jaksanut jaotella nyt tähän, niin vittu millään tasolla. Ei oo jaksanut kiinnostaa. Et jos joku jotain vituttaa tää video tai jotain, niin vituttaa, niin musta vittu vähempää kiinnostaa. Mulla on energiat niin alhaalla tällä hetkellä, että mua ei kiinnosta tää editointi. Ei niinku vittu pätkä.
olisi tullut jäljellä. Se on 600 milliä, eli semmoinen reilu puoli litraa maitoa. Sitten siellä on maissina lastuja, konflekseja ja reilu 300 grammaa omenasosetta. Sitten olisi nää vielä. Mä en näitä sämpylöitä kaikkea jaksa. Mulla jäi yksi ylimääräinen sämpylä. Muffineita, en se ole kuin yhden. Juuri jonkun verran karsii tosta syömisestä. Pihven joudujen karsii pois. Pois. Tosiaan ja sit mä karsin noin kanan noin chicken wingsit, kanan siipet. Ja tosiaan noit muffineja. En mä kaikki riisikakkujakaan syönyt. Mä pähkinän voit, kun piti jättää pois. Sit jäi tätä sämpylää vähän. Joo. Asettaa ihan vitusti. Yritän syödä noin. Ja sit mä menen nukkumaan. Minulla kun niin helvetin pitkä työnnä. Kiitos. Näkemiin. Videohan ei loppu, mutta sitten tähän aikaa sitä miettikö. Mutta ei näittekin, että video jatkuu tuossa alhaalla. Pikkasen väsyttää. Ja vähän. Täältä näyttää lihapullo vittu. Tankattu melkein 10 tonni satana kaloria. Vittu mitä hiki saatana. Perse on satana millikin märkä, kun olis nyt uimassa käynyt. Pitäisikö ottaa haukkaa vähän treenaa enemmän? Tai siis käsiä ylipäänsä. Kun niinku... Tota kokoa saisi olla vähän enemmän. No mitä te ootte mieltä? Tässä vielä tähän loppuun teille, mitä noit kaloreit tuli syötyä kaiken kaikkiaan. Että tossa on se kokonaiskalorimäärä ja sit kaikki muut siihen. Ne makrot päälle, niin tästä hyvä jatkaa. Näemme taas seuraavan kisapreppijakson parissa. See you later, alligator, and peace, yeah boy, and cheese.